Ja mulla on nyt nauhoitus päällä, eli saadaan tää pelisessio talteen. Sitten tietenkin leikkaan tästä semmosen hauskan koosteen, että tää ei oo koko video sitten. Että, koska kuka nyt jaksaa jotain tunnin Mesomista katsoa, että parhaat kohdat mieluummin. Joo, yritin vaan jotain hauskaa keksiä tähän hahmoon, että jotain niinku silleen, että ottaa sen haltuun, että jätkät, ottakaa. Ei saa jättää. Aani puskee vaan viissoon. Mulla taas se, oi, mitään vittua. Toinen maissa. Sun sillä. Mitä vittu se? Onko tuli avattu? Tuli avattu! Pelkää vaan eniten sitä, ettei siellä vaan kommentoida mitään törkeyksiä. Hervotona nyt olla vittu. Kuole! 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 Kuole!